Joskus ajattelee olevansa onnellinen. Joskus ei ajattele ollenkaan. Joskus ei tiedä, mitä ajatella. Pitääkö edes ajatella? Pitääkö onnellisuuden maistua joltakin? Kaikkihan maistuvat joltakin. Miksei sitten onnellisuus? Voiko uuden lempisuklaan löytäminen tuottaa onnea? Onko onnellisuus perusluonteessa? Vai voiko se oppia? Vai onko se vain tunne? Turha tunne? Vai onko? Onko se ihan turhaa? Mulla ainakin itteni tekee onnelliseksi, kun mulla on välivuosi. Mulla on aikaa tutkia maailmaa, mulla on pelata pleikkaria, nähdä ystäviä. Urheilu ja sit kavereiden näkeminen tekee mut tosi onnelliseksi. Onko olemassa pahaa onnellisuutta? Voiko olla onnellinen ja samaan aikaan olla paha? Onko onnellisuuden väriä? Vai onko se väritön? Olisiko parempi, että voisimme nimetä yhden värin ja todeta, että vain tällä värillä saa kuvata onnellisuutta? Miksi niin pitää tuntea? Miksi ihmiset ylipäätänsä ovat onnellisia? Mut tekee onnelliseksi mun mies, joka siis hän on iranilainen. Ja jos mä olen suomalainen, niin mun mielestä on ihanaa, että miten sitä ei koskaan ajatellut, että omalle kohdalle tulisi se, että sä voisit olla suhteessa niin kuin ulkomaalaisen kanssa. Ja ihan, niin kuin, sä oot oppinut ihan hirveästi ja sitten on saanut niin kuin ennakkoluulot on hirveästi niin kuin rikkoutunut siinä. Se avartaa hirveästi. Mitä onnellisuus merkitsee? Terveys. Ehdottomasti, kun saa olla terve, niin se on tärkein asia maailmassa. Ystävien tuki tälle omalle meiningille tässä maailmassa eikä mut tällä hetkellä onnelliseksi. Se, että mä saan tehdä niitä asioita, mistä mä tykkään, eli tanssia. Onnellisuus on yleensä aika klisee. No, omasta puolestani voin sanoa sen, että olen onnellinen, koska... Miksi olet onnellinen, Lotta? Koska elämä on sen arvosta, että kannattaa olla onnellinen. Vähän mä oon onnellinen ihan yleisesti. Mä oon onnellinen! Että saa tehdä tätä kaikkea ja...
ja ruotsin kielestä moi!